uusi päivä. Mä en oo nyt varmaan johonkin 4-5 päivää kuvannut, että nyt on jo yli 10 päivää tää bagilla. Niin kuin äänestä varmaan vieläkin kuuluu, niin ääni on ollut aika kovilla ja kurkkukipu on ollut vähän tässä ja flunssaakin. Nyt mä oon vaihtanut jo hotelliikin ja tässä on ihan kiva hotelli takana. Mä esitän sitä myöhemmin parempi. Tästä hotellit kun lähtee heti tonne oikealle, niin parisadan metrin päässä on sellainen food court. Vähän sellainen ruokamarkkina-alue tai monta sellaista varunhenkistä katuruokalaa, niin lähdetään etsiä sieltä hyvää ruokaa tähän keskipäivään. Aamupalaa on käyty ja vähän lisää nukuttu sen jälkeen taas. Tässä on tosiaan tällainen viihtyisä alue ja nopean laskennan on varmaan parikymmentä erilaista katuruokaravintolaa näillä laidoilla. Ihan tähän tulee sellaiset kivat valot, kävin jo eilen katsomassa tätä. Lähdetään katsoa, että mistä löytyisi jotain kivaa ruokaa. Joku voisi sanoa, että päädyin vähän tylsään ratkaisuun, mutta täytyisi täälläkin testata, että millaista tuossa paketti bolognese 45 tonni. Kävin oikeastaan nämä kaikki ruokapaikat tässä läpi ja löytyi paljon paikallista, mutta tosi paljon oli myös näitä spagettiannoksia eri paikoilla ja vähän tällaista länkkäriruokaa ehkä. Tääkin olisi ollut esimerkiksi possun ripsejä tässä paikassa. Kaveriksi tuli otettu aikaisemmin, tuli jo lähinnä vettä ja kokista, niin nyt otin sitten spraiti, koska katsoin, että niillä ei ollut ihan hirveästi vaihtoehtoja tuossa kaapissa. Ja sitten veden otin vähän siihen kaveriksi. Katsotaan hetken päästä, millaista ruokaa tulee. Musta tuntuu, että tässä vastapuoleisessa ei olekaan lihaa, mutta voin olla väärässäkin. Ainakin sipuja on tosi paljon päällä. Joo, ei ole ihan tällainen länsimainen ehkä tää pastapuoleisessa, että tuntuu, että on kastikeskin aika tällaiset aasialaiset maut, mutta ihan hyvä kokemus. Nyt on sitä aasialaistyylinen pasta bolognese syöty. Ei siinä tosiaan tomaattikastiket ollut, vaan joku vähän tällainen aasialaistyylinen. En mä sit vihaa ainakaan bongannut, että tietysti pasta bolognese tarkoittaako se ehkä pastaa tomaattikastikkeella, mutta itse on tottunut siihen, että siinä on vähän ehkä sitä jauhelihaakin. Siihen tuntuu olevan ehkä sieniä vähän ja sipulia aika paljon ja sitten jotain vihreätä, olisi koulusta jotain jalapeñoa vai mitä liian, mutta se oli kyllä ihan hyvän mausta, ne sienet vähän ei ollut omia favoritteja, mutta muuten oli ihan hyvän makusta ja pasta bolognese vedellä sekä spriteilla niin 67 tonnia eli sellainen 4 euroa kokonaissetti juominen, niin ei se nyt paha hintasta ole. Otetaan taas pieni huoneesittelykin tähän väliin. Keskiviikko, uusi päivä, maanantaina tulin tähän hotelliin ja eilen jo vähän kuvasin jotain täällä, mutta oli vielä niin kipeä ja heikko olo, että sit lopetin kesken. Ehkä niitä klippejä on tullut tähän vähän eteen ja jatketaan tästä uutta päivää. Nyt mä aion ottaa revanssin tästä pyykkigeimistä. Viime kerralla 200 tonnia pitoa auperin hinta, joka on jo ryöstöhinta yksistään, eli joku 12 euroa ja sitten vielä 80 tonnia huijasivat jotenkin siihen päälle, eli 280 tonnia oli lopulta se hinta. Tuossa näköjään lähtee just auto, niin pitää vähän väistää. Nyt mä jo pyytää sellaisen, että seuraavana päivänä vasta haen pyykit, eli pitäisi olla jo halvempi hinta sen takia. Ja aion ottaa paperille ja ehkä tähän videollekin ylös sen
minkä hinnan ne sanovat, niin eivät pääse huijaamaan. Aleksi. Ready tomorrow afternoon? 2 o'clock. 2 o'clock tomorrow. Yes. And how much? 42. 42,000? Yes, 42,000. Okay. Thank you so much. Welcome. I can pay tomorrow. Yes. No niin, ja siinä vähän aukesi sitten, että paljon se edellinen paikka huijas muuta, että 280 tonnia ottivat, vaikka siinä oli yksi huppari ja pitkät housut lisää, mitkä mulla oli lennolla, jotka vedin puhtaaksi, niin ei pitäisi vaikuttaa niin paljon hintaa. Eli tässä oli kiloja 10 tonnia, sain vielä paperinkin, että 4,20 kiloa ja sellainen 40 tonnia on huomenna mulla hinta ja edellisessä paikassa 280 tonnia. Toki tässä nyt odotetaan vuorokausi, mutta sille ei ole mitään väliä. Eli hinta on sellainen vähän reilu 2 euroa. Tää kertoo oikeasta tasosta ja sen edellisen paikan huijauksesta. Tää päivä on alkanut hyvin. Nyt on tosiaan saatu pyykit vietyä suht halvaan hinnalla. Mulla on myös läppäristä hajonnut laturi ja mä en pysty käyttämään eikä editoimaan vaikka videoita sillä tällä hetkellä ollenkaan. Kysyin tosta Respasta neuvoa, että olisiko jotain kauppaa. Ne eka sanoi joku elektroniikkakauppa ja sitten ettei ehkä helpompi mennä katsomaan tuosta ostoskeskuksesta. Nyt on GoCheck tilattu ostoskeskuksia. Sitten tässä on 4 minuutin päästä tässä ja sellainen reilu 40 tonnia. Eli vajaa 3 euroa tota matka sinne, reiku 5 kilsaa. Vielä kun löytää sen läppärin laturin, niin kaikki on täydellisesti. Nyt ollaan taksin kyydissä ja pyörätuoli on siellä takana nätisti ja lähdetään kohti ostoskeskusta. Siinä on paikallinen urheilupyhättö, kävin kurkkaamassa, niin jalkapallokenttähän sieltä löytyy sisäpuolelta. Nyt mä oon saapunut tänne Ostarille ja tajusin, että tää on just tää mun 2019 palinvierailun hotellin lähellä. Tuttuu maisema, itse asiassa on varmaan joskus käynyt täällä pyöri. Toivon todella, että löydän sen läppärin laturin täällä, mutta jos sen, niin tuossa takana on halvalla hinnalla hyvännäköistä raameni, niin se varmaan pitää käydä testaamassa. Aikaisempiin ostareihin näihin täytyy sanoa plussana tälle, että ei tarvitse mennä parkkihalleen käyttää pyörätuolin sisällä, että löytyy ihan rampit sieltä ostari sisällä ja julkisista noista yleisistä sisäänkäynneistä. Jonkinnäköinen hissikin löytyy. Nyt mä oon käynyt parista paikkaa kysymässä ja molemmat on ohjannut tänne Gramediaa ja näille ei ollut, eli taitaa olla, että tästä ostoskeskuksesta ei löydy. No, mä menen nyt syömään, jatketaan sitten ehkä etsintä. Tuin johonkin tällaiseen ramen noodle paikkaan ja ilmeisesti ympäri Indonesiaa on monia tällä mestalla monia paikkoja. Kana tuntuu olevan lähinnä se täyteen, musta tuntuu, että Japanissa on alunperintaan jossain tuolla päin maailmaa niin possua siinä, mutta vaikuttaa kyllä ainakin kuvista päältä ja aika hyvältä ja herkulliselta ja hinnatkin on ihan kohtuullisia tää se ostoskeskuspaikkaa, niin ehkä tän jälkeen jaksaa lähteä sit metsästään jostain lisää vielä sitä laturia. Nyt ei oo kyllä mitään havaintoa, että mihin menis seuraavaksi, kun tää vinkki tuli kysytty hotellin Respasta. Nyt on ruoka ja juoma pöydässä. Mulla ei ole mitään havaintoa, mitä tää juoma on. Näillä ei ole sellaisia normijuomia, kuten Pepsi tai Kokis tai jotain tällaista. Tää oli niinku, vähän niin kuin orange nimellä, onko se appelsiini, mutta tää on tällaista sinistä ja pohjalla on jotain keltaista vähän. No pohjalla tulee ainakin tosi voimakkaasti joku appelsiini esanssi, et en tiedä onko jotain sellaista, mutta ihan jännänmakuinen juoma. Ei mitään ongelmaa juoda sitä. Lähdetään sitten maistaa tätä keittoa. Keitos on ihan tosi hyvä maku. Tykkään kovasti. Taitaa tänne
soijaraamen muna. Mäkin tein tossa vähän aikaa sitten itse kotona raamenkeittoa ekaa kertaa ikinä, niin tuli tehtyä tällaisia vuorokauden ylijääkaapissa. Pakko sanoa, että kyllä tää keittokokonaisuus maistuu täällä paremmalta kuin mun kotikeittiössä vielä valitettavasti. Mä jään nyt nauttimaan ja katsotaan sitten ruoan jälkeen. Ruoka oli takana olevassa paikassa hyvää ja sellainen 60 tonnia reilu oli loppulasku juoman kanssa. Hyvin kohtuullista, että sellaisesta 4 eurosta ehkä puhutaan. Lähdin kelaamaan sieltä ostarilta, kun ei ollut mitään muutakaan tekemistä. Siitä ostariltahan vähän parista metriä oikealle ja tien yli, mitä on kyllä mahdoton ylittää pyörätuolia, niin on tosiaan mun edellisen reissun hotelli. Ja nyt kun on kelannut siitä poispäin tänne toiseen suuntaan, vähän niin kuin Kutaa päin, niin muistan kyllä, että minkä takia halusin tällä kertaa hotellit vähän sellaisilta paikoilta, että on vähän helpompi lähteä pyörätuolin kelaalle. Tää joutui nimittäin ihan joka väli hyppi alas tosta jalkakäytävältä, on ties mitä esteitä ja autoja tiellä. Ja tuli otettua tästä takana olevasta kaupasta 1,5 litraa kylmää vettä ja pieni suklaa patukka piristää päivää, niin oliko joku 7 tonnin hinta, eli vähän alle 50 senttiä. Siinä on saattanut aikana ihan hienokin markkinapaikka tai mikä kauppa liian onkaan, mutta nyt on jäänyt vähän rähistymään. Tän takia esim. Täällä kelaaminen on haastavaa, nyt tässä täällä jättiristeys ja ei ole mitään havaintoa mihin suuntaan olisi helppo lähteä pyörätuolle, nyt vaan keskellä tällaista isoa risteysaluetta, jos lähtee vähän joka suuntaan reitteihin. Kauppakeskuksen jälkeen on tullut nyt kelattua monta kilsaa ja on jo pidemmän aikaa vähän sellainen olla, että voisi ottaa GoCheckin tuonne kämpille, mutta ei ole nettiyhteyttä, kun tyhmänä on jättänyt ton nettikäännykän kämpille. No nyt tässä on tällainen Domino's pizza, mä vois kuvitella, että niillä on wifi. Mä käyn kyselemään, jos mä otan joku limu siinä ja saisko wifiä, vois tehdä tähän GoCheckin. Ottaa koville. Kärsimättömyydestä rankaistaan. En jaksanut vielä Domino's pizzassa, kun meni joku 10 minuuttia, eikä ne palvelumaan yhtään. Sitten kilasin taas joku kilsan pari lisää, tuli vielä se johonkin korealaisen ravintoa. Ei oo nälkä yhtään, mutta jotain on pakko juua. Ja ehkä tästä saa wifiä ja tilattua GoCheckin. Kilasin joku orange juice fresh. Tuli tosiaan sen ostoskeskuksen jälkeen kelailtua aika paljon ympäriinsä ja sit tulin tähän lopulta tähän johonkin ehkä korealaiseen paikkaan ottaa yhden tuollaisen fressin appelsiinimehun ja sain siitä wifiä ja tiesin sitten GoCheckin. On kyllä halvin GoCheckki tähän mennessä. En tiedä kuinka paljon on kelannut tai en katsonut tarkemmin kartalla, että missä on ja kuinka pitkä matka hotellia, mutta 22 tonnia vaan, että ehkä sellainen ihan pikkasen päälle euro maksaa tää matka. Nyt on sitten palattu tänne kämpiin ja pakko ottaa suihkuja vähän tai virkistävää juomaa tosta. Annoin vähän sitten taksikuskia tippiinkin, oli niin pieni maksu siinä, oli toki lyhyt matkakin. Nyt muuten huomaa, edellisessä hotellissa ei huomannut, kun antoi siivoille tippiä, että olisi tapahtunut mitään muutosta palvelussa, mutta kyllä täällä aina kannustaa antaa tippiä jatkossakin, mitä täällä tapahtuu, että no. Kyllähän tämä pyyhetaidette osaa aina piristää päivää ja no hotellin vesihän täällä kuuluu, ei maksa juuri mitään, mutta normaalin kahden sijasta tuli tällä kertaa 3 vettä. Kyllä se on mun mielestä plussaa, että litran sijasta 1,5 litraa tulee, aika kova, että kyllä tippi toimii. Nyt mä oon tähän mennessä mun valin pisimmällä matkalla GoCheck-autossa, 71 minuuttia menee matkaa tuossa sovelluksen mukaan, reilu 20 kilsaa oli matkaa, oli joku 27 kilsaa itse asiassa jopa. Mun yksi paikallinen tuttu halusi nähdä mut jossain tuossa temppelin läheisyydessä. Hän on kerran ajanut mua jos skootterilla tapaamaan, niin kai se on reilu, että mäkin menen kerran sinne suuntaan, mutta nyt on kyllä pitkä taksissa istuminen, mutta toisaalta en mä ois jaksanut kaupungin ympärissä kelata kahdenpää tänään, niin ehkä ihan hyvä autossa, missä on tuuletus, niin olla hetkiä katsella maisemia. Tässä kun on taksilla ajelu ja vähän tänne syrjempään ehkä päätynyt jo kumminkin sieltä ihan pääturismialueelta, niin huomasin tossa, että pyykkiä kadun varressa 4 kiloa 25 tonnia. Mä maksoin tänään kiloja 10 tonnia, eli 4 kiloa 40 tonnia. No, sillä ei ole enää mitään väliä, kun päästiin siitä ensimmäisestä ryöstöpaikasta eroon.
vielä 23 minuuttia perille. Ja on tää maisema vähän muuttunut. Aika paljon vähemmän hotelleja täällä ja ehkä länkkäreitä näkyy aika paljon vähemmän. Mutta muuten tää on kyllä mun mielestä aika samanlaista kuin varsinkin pienemmät kadut tuolla Putan ja muillakin turistialueilla. Että temppeleitä näkyy jonkin verran, mutta paljon on noita kaiken maailman pikkuputiikkeja ja varungeja joka välissä. Nyt tosiaan ne 12 minuuttia määrän päähän ja huomaa kyllä, että on muuttunut aika paljon vehreämmäksi ja vihreämmäksi sieltä rannasta tää maisema. Huomaa myös, että mopolla kyllä skootterilla tää etenee paljon kovempaa, että en osaa arvioida kuinka paljon kovempaa, mutta kyllä on ainakin tällä hetkellä tossa 2 kertaa kovempaa tyyliä painaa skootterista vieressä kuin mitä me mennään tän auton kanssa. Et Suomessa se on selkeä, että autolla päästä menkään kaikkia nopeammin periaan, mutta täällä se on skootteri. Alkaa olla aika nätti taivaanranta, kun auringonlaskun aika. Mulla ei tässä GoPros kyllä enää valitettavasti riitä akkuu hirveästi, kun just ajan saapuu periä. Mutta katsotaan, jos tulee jotain tosi kiinnostavaa vastaan. Yritetään sitten vaikka kännykällä ottaa jotain klippiä. Siinä on takana mun kyytiä. Pakko ottaa klippiä, kun taivas on niin komeana. GoPros on ehkä hetki vielä akkuu. On kyllä komeat maisemat ja olisiko siinä takana jonkinnäköistä temppelialuetta. Friends. No, she's super shy. Maybe going to kidnap me today. So if something happens for me, you know who is the guilty one. Okay, maybe let's go there. No, I'm not famous. Tadi bawa mobil ya? Enggak, Bu. Mak? Di sana tadi di Taman Ayun jalan kaki tadi ke sini. Ma dia? Bawa ini. Oh. Yuri. Okay, it's enough. No, it's not enough. Stop. I make video. Soalnya dia buat buat channel gitu. Okei, nyt on testissä, että ilmeisesti Fanta-mesi. Oho, kipliä ainakin löytyi kovasti. Tää on siis käytännössä vissyvettä. Fanta-vissyvesi, myös Suomen kaupoissa ehkä pian. Hi Finland! Hi Finland! This is a meatball. You wanna try? 3 tuollaista jättilihapullaa saa sitten jollain ehkä 70 sentillä. I'm a little bit shy. Yes. It's good taste.
So Finland, you should try. Nyt ollaan jossain paikalliseen kiskalle. Mä olin ihan varma, että se on jotain hedelmiä, suklaakuorrutteja. Mä väittää mulle, että tää on niinku vaan muna. Mä oon kyllä edelleen sitä mieltä, että tässä on suklaakuorrute, mut jonkun pikku eläimen munasekujamaa. Chocolate. Sitten mä testaan jotain tällaisia pötkylöitä ja näissäkin pitäisi ilmeisesti olla suklaata sisällä. Ladies is laughing for me. Tää on ainut mitä mä uskallisin maistaa täältä marketista. Tässä on vohveli ympäri ja suklaa sisällä. On hyvä. Mä en tiedä huijattiks mua lisää, mutta no vähän niinku ilmeisesti meidän raamen munia, mut jotain pikkuhinnun munia, jos on soija kastike ympäri. Kakkoskerroksen huone ja siinä kissa vaan näköjään jostain on tullut mun parvekkeelle. Syvä tuijotus käynnissä. Sinnehän poistuu. No niin, eikä sen viimeiset klipit on sieltä 27 kiesan vai mitä liian oikaa päästä tästä mun majoituksesta. Ja no tästä on jo akku niin lopusti, ei pystynyt oikein kuvaamaan mitä ja alkoi sen verran väsykin. Eilen oli yksi parhaimpia päiviä ikinä meikäläisellä balilla. Aamu täynnä, päivä täynnä ohjelmaa, että tuli käytyy viemään pyykkejä hyvin hinnaa, mitkä lähden kohta hakemaan. Ja sitten kävi etittyä sitä läppärilaturin, no sitä ei löytynyt. Mutta itse asiassa isä ensimmäistä kertaa asiaa valita tuossa huomenna illalla, niin katsotaan sitten, että jos hänellä on joku laturi, joka pystyisi lataamaan. Sitten mä lähdin tosiaan sinne vähän paikalliseen kylään, temppelipaikkaan. Saattaa olla aika turistipaikkakin välillä, mutta ainakaan nyt tulee illalla hyvää aikaa. Siellä ei ollut kyllä länkkärinäköisiä juuri muita kuin meikäläinen. Ja hinnat oli sellaista ehkä yksi kolmasosa, puolet siitä, mitä täällä. Sitten tuli vaan levättyä ja käytyy kaupassa nopea ennen kuin aloin nukkumaan. Tänne päin oli taksi vähän nopeampi, joku 50 jotain minaa. Sinne vähän yli 70 minaa. Mä lähden kohta hakemaan noita pyykkejä, jotka eilen vein. Ja ei ollut huijaus hinta. Katsotaan vielä, onko hinta pysynyt samana kuin haen. Itse asiassa varmaan käyn tuossa food courtissa hotellin vieressä syömässä ennen sitä. Lähdetään uuteen päivään. Tuin tähän Legian food courtille ja heti hotellista, kun 100-200 metriä on näin monta vaihtoehtoa, niin pakkohan se on testailla. Otin nyt ensimmäisen tästä sisäänkäynneltä ravintolasta. Tässä oli porukkaakin jonkin verran. Halvat hiitat, 25 tonni chicken satay. Sellaisen otin nyt ja Fantan, joka lista mukaan on vaan 10 tonni tästä. Et varsin kohtuulliset hiitat. Pieni ja yksinkertainen annos, otin ilman riisiä. Ja vähän kaduttaa kuhaamassa ja toi listassa myös sitten, että chicken sateen taisi saanut nuudeleilla, olisi voinut koittaa sellaisen. Mut lähdetään se testaamaan, että se on aika pikkasen tätä kastiketta, että eihän sitä nyt hirveästi tarvitsekaan, kun jäsestä jää aina vähän yli. Kyllä maku on erittäin erittäin kohdilla. Fanta kyytipojaksi. Kertokaa joku asiantuntija, että onko täällä erilainen Fanta tää Orange, koska mun mielestä tää maistuu erilaiselta kuin Suomessa. Ehkä jopa vähän mandariinilta, vai huijaako nää mua vaan jotenkin. Lasku maksettu Fanta ja Chicken 135 tonni. Jonkun muun tajan mukaan saan 2,17 euroa suunnilleen. Hyvin kohtuullista hintaa.
Toki kai toi siihen pienen tippin päälle vielä kanssa niinku täällä monessa paikassa teen ja on tapana ja näin poispäin. Seuraavaksi mä ajattelin lähteä hakemaan niitä pyyhkejä, mutta matkaa täytyy hakea jälkiruokakaupassa eli jonkunnäköinen jäätön. Täällä food courtissa on useammassa paikassa myös käsienpesu mahdollisuus ruokailun jälkeen, eli mä sen pääs pitää hygieniasta huolta. Nyt kun ollaan hakee pyyhkejä ja siinä takaa näkyy mun hotelli, tuin tuolta takapäin sieltä food courtilta, niin täytyy ihmetellä, että minkä takia en oo käynyt kysyä pyyhkihintoja tosta. Siinä on heti tien toisella puolella pyykkipaikka. Tällainen kauppa on se, mikä herää mun hotellia. Tällainen mainoksessa ainakin herkuisen näköinen jäätö, joka tuli valittua. Lähetäs maistelee. Mainoksessa tuollainen valkoinen ulkokuori ja pakko sanoa, että ainakin näyttää aika erilaiselta, kun avaa tän setin. Tuollaista ruskeata limaa mun päästä enemmän näyttää olevan tähän. Jäätelön kuori maistuu vähän niinku vanukakselta jopa. Sisällä on suklaata ja jäätelöä ja tuollaista suklaalaavaa. Kyllä tää hyvä maku ne on. Hinta oli 3 000 jotain. Kyllä hintalaatuisuudessa on ihan 5/5. Nätisti pakattuna ja viikattuna sai vaatteet ja vietään sen siistiin bussiin pakattuna. 42 tonnia on show hintaa, noin 50 tonnia. Tosi hyvä diili. Nyt on tullut käytyä syömässä jäätelöllä ja haettu noin nätisti viikatut pyykit. Siivoajat on taas tehnyt hyvää jälkeä. Tää se pienen yllätyksen tehnyt mulle tänne. Tossa meikään se parvekkeen aamua käveli kissa, toisessa kerroksessa ollaan, mutta kyllä ne näppärästi kiipeilee jostain tuolta. Nyt saatan ottaa hetken rauhassa ja katsotaan sitten mitä tehdään.